Pelastuskunnan hallituksessa meistä saa pääasiassa vaikuttaa vaan semmoisiin asioihin, kuten tapahtumien tuottaminen ja millaista niin kuin semmoista yleistä toimintaa järjestetään koululla. Henkilökohtaisesti mä oon itse päässyt vaikuttamaan tapahtumien suunnitteluun. Mä itse olisin itse halunnut vaikuttaa semmoisiin asioihin, kuten koulun järjestyssäännöt ja ehkä se tavallaan, miten kursseja arvioidaan, myös se oppilaiden työolosuhteisiin. Oppilaiden arviointiin, varsinkin siihen, että itse oppilaat pääsis vaikuttamaan siihen, että miten opiskellaan esimerkiksi jollain kurssilla tai jossain oppiaineessa. Mua on henkilökohtaisesti innostanut oppilaskuntatyössä se meidän ryhmähenki, millä me toimittiin. Innostavana on toiminut pääasiassa se ohjaava opettaja. Ohjaavan opettajan rooli on tosi tärkeä. Ja meillä oli tosi hyvä ohjaava opettaja. Se oli aktiivinen, se oli kannustava. Se piti oppilaskuntatoiminta oikeasti tosi tärkeänä. Se, että ainoastaan se oli niitä tapahtumien järjestämistä, ei oikeastaan mitään muuta. Me ei oikein päästy vaikuttamaan mihinkään tärkeisiin asioihin. Se oli semmoinen tapahtumatuotantokerho. Oppilaskunnan ohjaava opettaja pitäisi ymmärtää tasapaino puheenjohtajien ja sitten sen koko ryhmän ohjaamisessa mun mielestä. Ainakin mulle itselleni on käynyt se, että eka yläasteella meillä ei oikeastaan ollut hirveän hyvää ohjaava opettajaa ja sitten vähän niin kuin siitä tuli semmoisia ongelmia, että hän ei pystynyt hirveästi ohjaamaan meitä. Ja nyt mulla, lukiossa mulla on hirveän ohjaava opettaja, joka siis periaatteessa mennään hänen pillinsä mukaan. Eli pitäisi osaa löytää se tasapaino siinä itse tekemisessä. Periaatteessa onnellinen siitä, mitä se tekee. Se ei hyödytä ketään, jos oppilaskunnan ohjaava opettaja turhautuu työhönsä. Se olisi paljon tärkeämpää, että se oppilaskunnan opettaja ohjaava olisi sellainen, joka pystyisi ohjaamaan sitä ryhmää, tukemaan sitä ryhmää ja kertomaan ryhmälle siitä, mitä niiden pitäisi tehdä, mitä ne voi tehdä ja mitä ne ei välttämättä pysty tekemään, koska siinä ne saa tietyt raamit, missä ne pystyy toimimaan. Ne pystyy toimimaan paljon monipuolisemmin siinä, kun niille kerrotaan vaan se, että niiden pitää tuottaa joku tapahtuma sinne kerran vuodessa ja kirjoittaa vuosikertomus. Mä haluaisin, että oppilaskuntatoiminnalla olisi konkreettista valtaa koulussa. Ja oppilaskuntatoiminnan pitäisi pystyä pureutumaan just niihin asioihin, mitkä oppilaan mielestä on tärkeitä.